Sä varmaan klikkasit tätä videota sen takia, että sä ajattelet mun näyttävä jotakin 10 000 euron voittoja kuukaudessa treidaamisella, mutta totuushan ei ole oikeasti näin. Varsinkin sosiaalinen media on näyttänyt ihmisille, että treidaamisella pystyy tehdä ihan huikeita summia kuukauden aikana lyhyessä aikavälissä, mutta oikeasti se ei ole vaan näin. Ne influencerit siis tekee niiden rahat esimerkiksi kurssien myymisen avulla, ja valtaosa niiden rahoista tulee aivan muualta kuin sieltä treidaamisesta. Varsinkin yksi hyvä esimerkki tällaisesta kurssin myyjästä on TJR. Se on yksi ehkä tunnetuin päiväkauppaaja maapallolla. Mäkin katson tätä vuosia ennen kuin mä alkoin oikealla rahalla treidaamaan. Ja nyt muutama kuukausi sitten tuli ilmi, että tää jätkä on scammer, sanotaanko näin. En suosittele katsoa tällaisia YouTube-kuruja netistä, vaan suosittelen oikeasti, mä en nyt muista mikä se on suomeksi se sana, mutta institutional traders. Kattokaa sellaisia mieluummin kuin tällaisia tyyppejä, okei? Okay? Mä oon nyt siis treidannut kuukauden ajan kesäkuusta lähtien, ja tässä videossa olisi tarkoitus katsoa paljon mä oon tehnyt voittoa tai tappiota kesäkuun aikana. Mä en siis itekään tiedä, mikä se tilanne on, joten tää tulee olemaan ihan itsellekin kiinnostava aihe. Ei kai, pikemmittä puheitta, mennään suoraan videoaiheeseen, let's go. Mä en nyt aio kuitenkaan näyttää mun koko pääomaa, mitä tällä käyttäjällä on, mutta mä aion näyttää kuitenkin kesäkuun tulot ja menot, mitä on siis tapahtunut. Tosiaan mä aloitin treidaamisen 12. päivä kesäkuuta, ja mä aloitin heti miinuksella, eli tappiollisella treidillä tämän matkan. 31 € lähti suoraan pois tililtä, koska mä otin long positionin öljyssä. Silloin oli tosiaan se Iranin sota vielä ihan hulluna, niin oikeastaan sen takia lähdin sitten siihen sijoittamaan. Sitten tuli aika paljon pikkuvoittoja, no joo tämmösiä. Ja nämä voi jopa selittää sen, miksi mulla on tosi korkea win rate, koska mulla on tosi paljon tämmöisiä niinku nippeli tai tämmöisiä niinku ihan pikkusia voittosummia, niinku tosi paljon, mutta taas sitten tosi vähän häviöllisiä tradeja, mutta taas ne sitten on vähän suurempia kuin voitot. Okei, jatketaan matkaa. Sieltä tulee 7,7 €. Menetetään 13 €. Niin kuin mä äsken sanoin, menot on isommat kuin tulot niin kuin yhdelle tradeille. Tää on hyvä esimerkki. 41 € lähti kultaan. Mä shorttasin siinä. Tää siis ei todellakaan näytä kovin hyvältä tällä hetkellä. Mutta mennään eteenpäin. Sieltä, 50,8 € tuli sitten tilille, lompsahti öljystä. Mä oon silti miinuksen, vai onko mä plussalla? Lasketaan kuitenkin näiden jälkeen, että mikä on mun P&L. 8 € kullasta, 15 senttiä. 15 senttiä kullasta, ai että, se on hienoa. 3,7. 24, alkaa pikkuhiljaa paranemaan. 30 lähti kultaan, that's not nice. 36 € sieltä Take Twosta. Mä otin 2 tradea Take Twosta, eli jos te ette tiedä mikä tää Take Two Interactive on, niin tää on siis GTAn tekijä. Mä ajattelin siinä tradata ja tein tosiaan vähän päälle 40 siinä sitten. 60 tai 59 € kullasta, se on ihan mukava summa. 3 € kullasta, 60, toi sattuu nää, 66 € miinusta öljystä. Wow, se just niinku pyyhkäs mun voitot sitten ihan puolille. Toinen 20 € vielä miinusta, ai että, sieltä 9 € plussana ja 69 € kullasta, mikä tää on? Mä tein parissa tunnissa 60. Tuolla ylhäällä näkyy. 17.52 aukasi ja 21.28 suljin treidin. Aika hyvä on tuntipalkka siinä. No niin, nyt mä tosiaan laskin kesäkuun tulot ja menot yhteen. Ja se näyttää siltä, että mä oon plussalla 98 €. Eli en oo kuitenkaan miinuksella, mikä on pääasia. Ei oo kuitenkaan todellakaan lähellä mitään 10 000 tasoa, mutta silti on parempi kuin 0, sanotaanko näin. Mä tuossa äsken laskin, mulla oli 71% win rate, joka on siis aivan huikea, niin kuin mitä ihmettä. Mulla oli demotilillä silloin 80% win rate, ja nyt mä käytän tätä samaa strategiaa, niin 71% win rate. Se on siis laskenut 9%,
Ei siinä mielessä mitään ihmeellistä, eli aika samana pysynyt. Mutta pystynkö mä luottamaan, että tämä sama strategia toimii jatkossakin pitkälle aikavälille? No en tietenkään voi, markkinat muuttuu koko ajan saatossa, niin aika vaan näyttää, mitä tulee tapahtumaan. Okei, eli plussalla ollaan. No niin, mä kävin jalkapalloa pelaamassa tuossa välissä. Eli mitä mä nyt voisin oppia tästä kesäkuun hommasta, niin on ainakin se, että mun menot, eli nuo huonot treidit, on aivan liian suuria verrattuna mun siis hyvin treideihin. Eli mä saan tosi semmosia pikkusia voittosummia koko ajan, mutta sit kun mä häviän, niin mä häviän ihan rysähyksellä. Eli mitä mä voisin tehdä? Mä voisin pitää noita winning tradeja vähän kauemmin päällä ja sitten sulkea noin huonot tradeit niin kuin aikaisemmin tai käyttää stop-lossia, koska mä en ole käyttänyt stop-lossia tähän mennessä. Mut joo, tästä tää matka alkaakin ja saa nähdä miten tässä käy sitten ihan oikeasti oikealla rahalla. Mä tein silloin demotilillä, mä aloitin tonnilla sen, mä pääsin niinku puolessa vuodessa 5 tonniin. Tietenkin siinä on sitä velkavipua käytössä, niin kuin mulla nytkin on CFD:ssä. Joten mun pitää olla oikeasti varovainen, niin kuin oikeasti. Mutta saa nähdä miten käy. Tämähän on ihan erilaista puuhaa kuin demotilille. Jos teitä kiinnostaa tradeaus, sijoittaminen ja tämän tyyppinen sisältö, niin harkitkaa tilausta ja laittakaa tykkäys tälle videolle. Se auttaa mua tosi paljon. Ja nähdäänpä joskus toisella videolla. Morjes!